Joo, sisäinen puhe, se on jotenkin lempiaiheeni. Ja miten voisi auttaa, että kun ihminen ikään kuin tulee tietoiseksi siitä, että nyt tulee sisäistä puhetta, että ikään kuin mistä suunnasta se tulee, onko se mun oma ääni, onko se jonkun muun ääni, onko se matala, onko se korkea se ääni, millaisella temmolla se tulee. Ja sitten voidaan alkaa ikään kuin muuttaa. Että me voidaan hidastaa, siitä tulee tietoiseksi sisäistä äänestä, hidasta, ai kun ärsyttää tämä asia. Ja kun sä alat hidastaa, niin sä huomaat, että se menettää merkitystään. Tai sä voit nopeuttaa, sä voit tosi paljon nopeuttaa. Mulle ainakin tehokkain on se, että kun mä tuun tietoiseksi, että okei, sisäinen negatiivinen ääni, mä voin sanoa itselleni kovaa ääneen vaikka stop. Ja katon, pysääkö se, ja jos se ei pysää, niin sitten mä alan hidastamaan sitä. Mä voin vaimentaa, mä voin nostaa voimakkuutta, mä voin ikään kuin tsekkailla, mikä auttaa. Mä voin siirtää sitä tulokulmaa, että okei, nyt se tulee vasemmalta, siirtää se tuonne oikealle, tulisiko se tuolta, miltä se tuntuu. Ja ihan vaan tarkkaile ja hengittele rauhallisesti.